Everybody's talking about the good old days, the good old days. Yeah. Hyvä biitti. Heitä nyt, slädis viitti. Heitä tuukusia ihan viitti, slädis liivi. Mikä liiri? En mä tiedä, mutta se tuli siihen. En mä tiedä, mutta pirtä niinku Iines. Mitä Aku Anka, missä sano hiires? Missä Mikki, missä se Miines? En mä tiedä, mutta sano sulle Minni. Mitä sano sulle, se on muuten Timmi. Kakkonen, mitä Minni? En mä tiedä, muuta Kiiselenistä viisti. En mä tiedä, sano sulle Piira biisti. Siksi ei, siisti. Miss meni, miks miitti? Viis liikki. Äävä, tsikkellä, sonna. Vielä taas olla kokkaa niinku konna. En mä tiedä, mutta myös muuten Anna. Joo, täällä puhutaan ilmapalloja, näitä on monta. Näitä on monta. Ilmapallo jonglöörää pollaa. Siihen sanoo kolla.